Fuck you, fuck you, fuck you, mouse! Oh, yeah. Isso. Pitipäs kokeilla vähän drinkkiä, lontoolaista kiniä ja Pepsi Max Cherry ja vähän sitruuna. Is decent, jos tykkää marjosta. Kyllä kiniä kuusemma kuin perseessä. No vittu, tää jätkä vei mun skari, voi vittu! Onks mäkil pubi vielä? Ei. Mitä helvettiä? Miksi se ostaa CS, mutta ei playerana oo? Ai vittu! Perkele! Tota on paska peli vittu! On se käsi jättä. Vittu runkkaa vittu skaria, tää ei vittu ota sitä, niin tuo toinen saa sen vittu skaria. No se. Perkele! Onks se vaikea, että me ottaa se? Ei, se on siellä katol vittu. Missä vittu sun asetukset? Tuolla. Nice car, bro. Just end me. My friend's too far away. Okay, okay. Thank you. No. Rek. Чурка, ёбаная, блядь, вот сука. Срать пятом, вот ты, да дверь вы, блядь. Вот посмотри, ты даёшь, блядь. Сука, блядь. Фашист, ёбаный, блядь. Блин, хуйло! Ты нахуй, сука, блядь! Пидорас, ёбаный, блядь! Ебало завали! Твоя мать, шлюха, запомни, блядь, это, пидорас! Ебало завали! Ты, сука, школьник, блядь! Ебало завали! Ног, ёбаный, блядь, а тебе... Да я найду, сука, вы его, блядь! Мне, короче, подъезд кошка, блядь, и я ебать некому, можешь прийти и выебать её, понял? Dude, shut up. I'm only with Tenefit. Yeah. Yeah. Let's have something. Fuck you, mouse! Easy. Oh shit. Saa SVS. Kivellä. Millä vittu sä ampumaan, kun sä otti noin vähän? Mä tos yksinäisellä paskalla mun edessä. No, on tonne matkaa kaksi puuta ja kiviä. Ohuhu! Moro! Oh, puoli heti. Jep, vitun kusipä. Siellä kyllä vähän rätkite. Tää auto ei saa siinä. Dacia saa yleensä. Siin vasemmalle on. No mä näin, mutta ei vitti ihan... Joo, vittu moro! Ammutaan kolme eri paikkaa. Kolmesta paikasta. Toi on kyllä hyvin vedetty. The Babels reportaa. Vittu ammut takarenkaaseen, niin vittu Volvo lentää vittu katon kautta. Jaa, yhdys jäsen ammuta Chuck 2. Salaa eikö! Shut up, nigga. Don't scream, motherfucker. Maybe don't speak English. Oh. English, motherfucker, do you speak English? Kyys. No niin, sitten on heti suolaa saatana. Joo, mä jos 12. Eikö mä ammu joku 4 kertaa sitä ja mä ammu kaikki ohi vittu. No niin, hyvä mäkki. Joku vittu se meni edes takaisin, saatana.
respected ammattilaisia. Vittu paska, me töihin! Tapoitko sä jätkä, kata? Aaaa! Vittu mikä jätkä ton. Tuli kyllä alta liike. Bier. Mitä yksi... Bruh. Meni täältä. Vittu tää on paska. Ei vittu. Man, you suck, come on. Kyllä sekin on. Siva näy. Oh shit, älä trippele. No same bro. Saljota leipaa, saljota. English. Saljota joo. Saljota joo. You suck dude. You. Vittu siellä painaa haulikon kanssa. Ei mitkä se autisti otteli. Katso granaatti ja ottaa vastaan sen. Retard. Hey boy. Lol, joku tulee tän Tokmanille, missä mä äsken kävi. Kieh, kieh. What are you doing? Shut up. Yeah. Oihan se suola vai? Hey. Onks se mitään helppaa voi? Oho, se uppeli jätä muuta. Mitä minä nuo? Mitä vittu? En mä tii. Onks se sisällä? Oh, siinä takahuoneessa. Varo tulee tuu. Vittu kohtaa osumaan. Ei toi eri. Vittu takaa, takaa, takaa jossain. M16. Ei vittu. No! Juu! Miten ei kuole? Aimbot. Täällä sisällä joku. Joo, mä yritän tähtäillä näitä. Se nostaa pää, niin mä saan ne. Miten vittu se ei kuollu, vaan sitä päähän vittu? Ai tää ei... Vittu, saatana. Mä ei kuollu. Mä mun sitä vittu päähän Skarilla. Se on se deskin takana, Tommi. Mä saan kaksi tappoa täältä, se on vika elos, vika elos. Mä mun sitä päähän vittu. Mä oon sitä vittu päähän Skarilla. Ai tää ei... Onko B? Ventroon 2. It's B, eh? He's coming. Venttiin meni. Alla tulee, ei oo B:lle. Tuo alla kaikki. Niin jo. No. Oi vittu. Sori, kestää kännys aimaa. Vittu, mä oon kyllä paska.
pelleilee. Tää näis. Vittu ku pelleilet ja kuolee sille. Ui vittu, sieltä se Uprak tuli. Täyteläinen suodattamaton, joka maltaa makeutta tasapainottaa suomalainen ruis. Jokaisessa kulaksessa karhua maistuu Suomessa. Tää? Suomessa kotimaista raaka-aineista valmistettu laatuolut. Oho, vittu! Onpas maku, jumalautaa. Сука, пошёл карточку перестал. Я просто сегодня так сгорел сильно, что долбоёбы в катке попадаются. Я против нахуй... Я будучи, блядь, калашом. Йосас, йосас. Ммм, нихуя себе. Your friend betray you. Yes, yes. Oh, shit! No. Time. What? Shit, he scared me. Kurva. Varla. Oi, ulta. Vittu, no nii. Hyväks. 20. Puuttuuks vielä jolta? Ei mulla joo. Oho. En tiedä, Teemulle pärjätä ainakaan tossa lajissa. Näyttä tulevan toimeen ihan mainiosti. No joo. Mä oon yrittänyt olla sille vähän isän korvike ja se mulle poja. Oho. English motherfucker.